Uutisista hyvää iltaa. Minä olen Ranska ja tuon aikaan tuossa Puola. Tuo homo on Ranska. Katsoit sen muihin maihin. UK meni naimisiin jonkun tuhkimon kanssa. Ranska? Mutta ei siitä sen enempää. Ensi vuonna viitsut pidetään Azerbaidžanissa, mutta koska emme tiedä hänestä mitään, jatkamme muihin aiheisiin. Jokin päivää Suomea kuin pullataikinaa, ja se jokin on Johan Tukiainen. siitä. Suomi! Ei kauniille siroille lehdille puhuta noin. Miksikään, joka pukeutuu pinkkiin, ei voi olla läpeensä paha. Väliurheilua. Brittikuski Lewis Hamiltonin mielestä Monaco ja Kanada olivat turhauttavia. Tiedä häntä. Mutta Kanadalle ainakin tuli paha mieli. Ja sieltä aina tulee bonjour. Mä niinku ymmärrän sua. Miten pärjäilet? Ei kun... Tiedät varmasti, että minun olkapääni on aina vapaana kauniille naisille, mon amour. Järkytys! Ranska? Pakene. Sieltä kun tiedon mukaan tuolla on melkoinen sormitta. Painovirhe. Tyhmä. Mä niinku maksoin vuosikausien alipalkatun työn ton homon kans. Olkiluodon ydinvoimalas. Rakennuttamalla puolalaisen tölkkitehtaan Hämeenlinnan moreeniin. Mikä domina! Herran pelko. Viisauden alku. Eiku mitä? Sitten muihin aiheisiin. Ei, tehdä ette ole vielä nähnyt kuvia mun pikkukullamurusista. Voi kattokaa miten sulosia. Ihan isänsä posket ja makaa leuka ja kattokaa tätä. Tässä ne on eka kertaa rannalla. Johan täällä vielä tämmönenkin. Kattokaa miten ne 2 henkilöä on ruottiin tärkeät paperit ihan messuseksi ja... Tanskastahan tuli siis isä tammikuussa. Älä itke ruma lapsi, ota rusina. Saamme tiedon mukaan Suomen poliittinen kriisi on ohi. Hänellä on hallitus. Siis, se sai hallituksen joskus kesäkuun puolessa välissä. Vai? Suomen mainehan hieman ryvettyi tässä vaalien jälkeen jytkyn takia. Tuli iso jytty! Mon amour, yhdentyvässä EU:ssa tuollaiset puheet on parasta jättää pois suosiolla. Rakas yleisö, siinä olivat uutiset tältä